Alright. Muoniossa edelleenkin. Rollsin ranskalaiset ja dippisyöty ja tosi hyvä. Hyvät on ranskalaiset. Niin tiedä mitä ne tekee. Jotain kuorutettuja juttuja ne täytyy olla, koska ne maistuu niin erikoisen hyviltä. Ja chilidippi. Aluksi ajattelin 3-4 potun jälkeen, että onpa mietoa, että onko tässä chiliä ollenkaan. Mutta oli siinä. Kyllä se huomasi matkaa edetessä, että kyllä, kyllä vain. Nyt on sitten burilaisen vuoro, eli tämä on paparusateria. Ja tämä oli paremmin pakattu, niin tuossa pikkusen väännähdin sitä, otin paketin käteen ja se vähän leveys, eli ei ollut näin huonosti pakkaa. Mitä sieltä nyt kuvasta voisi päätellä. Siellä on pihviä ja pekonia ja ananasta ja otetaan pekonia. On tässä. No, maistetaan kohta. Tämmönen purilainen. Joo. Lämmin ananas toimii hyvin kokonaisuutena tuossa semmoisen makeuden tuojana ja oikein on hyvä kyllä isohko annos, mutta niin ilmeisesti isähampurilainen kuuluukin olla iso. Jatkanpa moisen nauttimista. Täällä Markus Salmela ja edelleenkin Muonio.